No niin, tänään me pelataan taas kokomaa. Lenninkaa. Joo. Mitä alus vie muuten mut? Ei kristallit. Mä otan nää taas. Mä menen tähän. Wait me! Vittu mulla lagaa. Mikä korkealle mä just hyppäsin? Mä hyppäsin korkeammalle kun niillä häkkeillä. Mitä vie mut? Minne? Mitä vittu se sitten tekee? Se voi laittaa silleen. Mä otan. Mitä vittu? Miksi mä pystyn ottaa näitä kolikoita? Mä pystyn Lyön ammata nopeeta pistooli. Uskallatko mua LOL 404? Mitä vitsi sä oot tehnyt? Joo, mennään sinne. Mikä? Mä oon käynyt näissä kaikissa. Tää on ihan paras. Mitä vittu? Ei! Mitä taas lähtee? Paina kohta. Mitä Veden Mikä tuli äänis? Mitä sä sanoit? Telepotti. Häkkästä. Ei. Miten? Voinko laittaa siihen krokodilta musiikki? Laita sä. Miten? Joo, ei vois. Mä otan VK. Niin, mut miten mä siihen... No niin. Lähe pois sit. Tää. Crocodildo, penisini, pepperoni, masturbini, trippi, troppa, Niin, miten mä saan tuon siihen? Tai sitä. Suka, blät! Hei. Miten? Hei. Hei. Ota rakennus. Mä oon. Mulla on poistomateriaali. No, noin. Haluatko säkin tehdä tällaisen? Joo. Tuu tänne. Minne? Mitä helvet sä teet? Voi mä nyt tunne on menossa. Miksi vitus mä olisin tehdä se tonne? Etkä sä tee taas mitään hommaa. No niin, mitä mä teen? Oota. Mulla ei ainakaan semmoista blokkeilua. Ok, chilla. No, Oota, mä näytän. vaikka, mut mä en nyt pysty. Joo, moro. Voit vaihtaa musiikkia. Pitää yksin eikä. Mistä? Ylhäällä. Laita nyt vittu toi paska. Laita vittu tää paskaa. Noin. Niin miten? No voi vittu. Ehkä tällä. Laita nyt vittu. Noin, kato. Sä vaan teet. Niin mitä mä saan tuon? Sun teetti noita lisää. Ja sä voit loadaa. Ok, no mä etin niitä tässä.
joku musiikki. Miten? Setin. Ja volume täysin. Ja sitten pois sieltä. Ja sit paina uudelleen. Sound. Sä voit valita soundday. Tää on ihan pas. Tää on ihan paskoi. Miksi ei pysty laittaa omaa? Kyllä voi, mutta... Sun pitää häkkää, että voi. Miten sä sait sen sun? Ihan helposti. Miten? No ihan helposti. Mikä näistä? Tuu joku. Säkin voit laittaa. Ja Tää painat on tuonne ilmeisesti ihan kuorilla. paska. Eikä paska. Oho, mä en tiedä, että mä en edes tehdä näitä videoa. Kyllä. Missä helvetti? Hyvä, että sä tuottanut sentään noit kristalleita täältä. Venä, mistä sä sait sitä vihreetä? Materiaali. Reuni. Mä katon sitä. Ai vi. Onko se mikä? Tää. Ei niistä. Mitä vittu? Ei. Joo. Noin 300 voi. Noi 3 vois olla rikki. Keltainen ja musta. Vaalea. Mielestäni varmaan se ei ole mitään järkeä. Ei mennä tonne Oukulu. Mitä Oukulu. Mitä tää Trumpan juttu nyt on? Ok, mä vaan kuolen. Jumalauta, poika. Oho. Hävä vittu. Mitä? Helveet! Älä oikeesti, please, juu. No hienoa. Sitäkin se pyssy. Mitä vittu? Mitä? Okei. No niin lopeta! Nyt se pyssy. Oe! Oi ei. Ota vaan nää kaikki. Ei helvettiä. Tämä niinku pääsi pois täältä.
Siis pääse pois täältä vitsikoulusta. Ja voisiko joku tulla hakemaan? Niin. Mä kuolin. Ja mitä mitä sä oot laittanut tuonne chattiin? Mitä sä oot laittanut tuonne chattiin? Voisiko joku yksisesti tilata kanava, niin voisi tehdä Häh? vaikka... Ei mitään. Liivi! Se on vielä video. Oh. Hyvä moikka. Nyt moi. Tää video taitaa loppua nyt. Niin. Ei. Moikka!